Morjesta, täällä on täysin tohina päällä. Me ollaan tänään Nousiaisen Nikon kanssa juontamassa Miss Suomi -kisaa. Annetaan aplodit vielä hetken aikaa hallitsevalle Miss Suomi 2021. Niko, mitä sä teet? Opettelen ulkoa näin. Ja kilpailija numero 10, Niko Nousiainen. Hei, kohta alkaa suora Miss Suomi -lähetys täältä Valkoisesta salista. Ja siellähän on voittaja Niko Nousiainen.